1954 Althusser kutsui Foucault'n luennoitsijaksi. Foucault oli silloin juuri suorittanut tutkinnon ja kutsui tämmöiseksi, sanotaanko nyt assistentiksi, École Normale Supérieurein ja pitämään psykologian luentoja. Tähän ehkä mennään sitten myöhemmin, kun käsitellään tarkemmin Foucault'n uraa ja hänen niin kuin merkitystään tässä strukturalismin kuviossa, mutta mielenkiintoista on se, että tasan 10 vuotta myöhemmin Jacques Lacan, psykoanalyytikko, joka oli aika tuntematon yleisesti Ranskassa siihen aikaan, niin piti luentoja Saint-Annen sairaalassa joka viikko omista psykoanalyyttisistä teorioista, joita hän oli kehitellyt jo ennen toista maailmansotaa, luennoinut silloin kansainvälisessä konferenssissa tästä ehkä kuuluisimmasta teoriastaan, peiliteoriasta, jolloin joutui englantilaisen psykoanalyytikko Ernest Jonesin keskeyttämäksi jo 10 minuuttia luennon aloitettuaan. Ja sitten jatkoi kuitenkin näiden omien teorioiden kehittämistä ja kutsui tätä projektia vuoden 1956 jälkeen paluuksi Freudiin. Hän nimesi sen jollakin tavalla, niin kuin se oli eräänlainen niin kuin tämmöinen ranskalaisen psykoanalyysin. Ranskassahan on usein ja oli nimenomaan Lacanin aikaan, mutta Lacanin ansiosta ja hänen myötänsä niin lukuisia erilaisia psykoanalyyttisiä koulukuntia niin koko psykoanalyyttisessä liikkeessä. Mutta hän nimesi tämän oman niin kuin projektinsa paluuksi Freudiin. Ja 1964 tuli kutsutuksi sitten L'École Normale Supérieurein Althusserin toimesta luennoitsijaksi ja siitä oikeastaan Lacan nousi suosioon. Tämä on niin kuin mielenkiintoista, että Lacanin tosiaan väitöskirja on vuodet 1932, eli ajattelee sitä, että miten kauan hän on loppujen lopuksi vaikuttanut. Ja siis Lacanhan ikään kuin tässä freudilaisuudessaan meni siis sille alueelle, mitä Freud vältteli, eli psykoosi. Eli tämä oli tämä niin kuin hänen, niin kuin, mistä tämä niin kuin ikään kuin ura alkoi, käsittääkseni. Kyllä, väitöskirja vuodelta 1932, että se kuvaa hyvin sitä, miten pitkään hän tavallaan niin kuin jakso puurtaa tätä omalla tiellään. Ja tietysti hän teki pratiikkaa koko ajan ja piti istuntoja sitten kerran viikossa hänellä oli tämä luentopäivä, jolla hän kehitti teorioita. Hän kirjoitti jonkin verran, mutta ei juurikaan suostunut julkaisemaan näitä kirjoituksia. Ja puoli pakolla 1966 ilmestyi ensimmäisen kerran Écrit-ykkönen, eli hänen niin kuin, tavallaan nämä luennot ilmestyi niin kuin tuli saataviksi, luettaviksi kaikille. Ja mikä just merkittävintä Lacanissa just tämä, että ajattelee, että hänellä oli kuitenkin siis tämä uskollinen kuulijakuntansa niin kuin sitten École Normale Supérieurissa, mutta sen lisäksi merkittävä osa näistä tyypeistä kävi myös hänen analysoitavan, eli istui sohvalla, ja siis että voi ajatella sitä vaikutusta, että minkä takia just niin kuin psykoanalyysistä on sitä uskonnollisuus aspekti, että niin kuin lähes uskonnollisen asemassa Lacan, niin että voi miettiä, että kuka tieteilijä pääsee tällaisen asemaan ikään kuin jolle niin kuin oppilaat käy sekä luennoilla seminaarissa kuuntelemassa, että sitten sen lisäksi käy myös niin kuin analyysissä. Tämähän ei ollut, tämä sairaalan luentosali siis ennen vuotta 1964 mikään kauhean suuri, vaan siellä oli suurin piirtein osa oli kuuntelemassa luennoita ja osa oli hänen, josta osa oli hänen potilaitaan, että se on mielenkiintoista. Mielenkiintoista on tämä tavallaan ja ihan oma historiansa sitten tämä psykoanalyyttisen liikkeen jakautuminen hyvin moniin eri
tämmöisiin hyvinkin pienien niin kuin erojen ja erimielisyyksien johdosta, mutta että jos me mennään tähän lakanilaisuuteen niin, varsinaisesti. Siis freudilainen koulukunta yleensä, niin siis että tämä nimenomaan siis sekin oli, se oli kai psykoanalyysi, oli siis hyvin tällaista biologista ja lääketieteellistä vaikutteista ja muuta, ja sitten tuli tämä Lacanin niin kuin uran ehkä käännekohta, tämä Rooman tota raportti ja Rooman vetoomus, jossa siis hän nimenomaan nosti kielen avan asemaan ja sen potilaan puheen ja sen, että aletaan niin kuin tutkia näitä merkitysketjuja ja muita, ja tämä saa aikaa sitä tota, vastustusta ja muuta. Lisäksi niin kuin, ihan niin kuin käytännön tasolla, siis klinikalla Lacan oli myös aika siis siinä mielessä eros tota, tästä perinteestä, että hänellä oli tämä, oliko tämä skanderaus vai mikä tämä käytäntö onkaan, että hän niin kuin keskeytteli näitä sessioita vähän niin kuin miten sattuu mielivaltaisesti näihin kohtiin, jotka hän katsoi ikään kuin potilaalle merkityksellisiksi. 64 hän tuli tämä lopullinen välirikko sitten ja tämän kansainvälisen psykoanalyyttisen yhdistyksen kanssa ja myös sitten Ranskan tai tämän Pariisin, silloisen Pariisin psykoanalyyttisen yhdistyksen kanssa, ja Lacan lähti perustamaan näitä omia psykoanalyyttisiä yhdistyksiä, joita sitten jatkoi aina kun tuli joku ristiriita, niin hän perusti oman, ja tämä jatkui ihan sinne hänen kuolemaansa asti, että muistaakseni vielä 1980 vähän ennen kuolemaansa hän perusti vielä uuden yhdistyksen, joka edusti sitä tavallaan sitä niin kuin hyvin tarkkaa itsetietoista näkemystä siitä, että mitä se on se nimenomaan se paluu Freudiin hänen mukaansa. Miten sä näet, mitkä siinä on niin sun, nyt tämän kirjan mukaan? Tässähän käsitellään yleisesti ottaen strukturalismia, mutta että niin kuin keskeisimpinä tämän kielen korostamisen lisäksi. No siis 50-luvullahan tästä tulee se ihan keskeinen, mikä kulkee koko ajan strukturalismin historian läpi, on tämä subjekti. Eli Lacan tässä niin kuin Rooman puheessaan teki subjektista, ikään kuin ajattelevasta subjektista, niin teki vain kielen vaikutusta. Eli ei enää mikään muu oikeastaan merkinnyt yhtään mitään muuta kuin se analyysitilanne siinä. Ja siis niin kuin, et tätä kautta ikään kuin irrottauduttiin tästä niin kuin aiemmasta perinteestä ja muusta. Et jotenkin tämä niin kuin, mun mielestä on se keskeinen, miten se ikään kuin alkoi tota. Ja päinvastoin, kun taas pohjois-amerikkalaisessa psykoanalyyttisessä liikkeessä tavallaan sit jos mennään ihan näihin kaikkein vulgaareimpiinkin muotoihin, niin tämä subjektin asema puolestaan korostui ja siellä tapahtui tämmöinen niinku uudelleen biologisoituminen sitten myöhemmin 70-luvulla ja 80-luvulla, jossa tota, Freudia tavallaan alettiinkin tulkitsemaan sitten siinä tavallaan palattiin siihen neurofysiologi Freudiin ja hypnotisoija Freudiin ja alettiin tulkitsemaan niin biologisesti. Niin, ja Lacanin puolestaan niin siis nämä 50-luvulla varsinkin siis just tuntui, että Desaussure-vaikutukset oli aivan ilmeisiä, että just niin kuin että ehkä se nyt mikä sitten Lacanin erottaa Desaussurista ja muistaa, että niin kuin ikään kuin merkityn tai tää niinku ikään kuin merkitsee viittauskohta tai no mikä nyt on Saussurellakin niinku jo havaittavissa, että kielestä tulee ikään kuin tällainen niinku sisään suljettu järjestelmä ikään kuin, mutta että jotenkin Lacan vei sen vielä astetta pidemmälle ja keskittyy pelkästään näihin merkitsijöihin ja näiden vaikutuksiin ja muuhun ja just nämä merkitsevät ketjut ja niin poispäin. Käytännössä tarkoitti juuri sitä, että hän tavallaan luki tai poimi niitä potilaansa puheesta. Se puhe oli sitä tavallaan sitä materiaalia ja sitten se
skandeeraus tai tämä oireen poimiminen sieltä oli se, että hän saattoi katkaista joissakin tapauksissa muutaman minuutin tai muutaman 10 minuutin istunnon jälkeen tämän psykoanalyyttisen istunnon, joka normaalisti kesti sen 45 minuuttia vähintään, koska Freudhan oli nikotinisti ja hän ei pystynyt olemaan 45 minuuttia kauemmin ilman siis tupakkaa. Freud Lacankin oli, kuten monet muut psykoanalyytikot, mutta että sieltä on, siis eihän psykoanalyysissä ole mitään tieteellistä perustaa siis sille, että jonkun istunnon on kestettävä joku tietty aikamäärä, että se on vaan niin kuin ikään kuin oletetaan ja sitten tämä tietysti vei äärimmilleen sen, että jossakin vaiheessa puhuttiin, että jopa 5 tai 10 minuutin kuluttua. Toinen mielenkiintoinen juttu tietysti on tämä tiedostamaton, mikä tässä on. Mun mielestä tämä oli ihan mielenkiintoinen pointti, että nostaa tuossa nostaa sen esiin, että miten tiedostamaton, ikään kuin jos puhutaan tästä paluu Freudin, siis heti niin kuin tulee mieleen, että tiedostamaton tulee Freudilta ja Lacan myös sanoi, että tiedostamaton on se, mikä ikään kuin on se psykoanalyysin se perustaja, että nimenomaan tämä tulee Freudilta. Mutta että tässä kuitenkin nostetaan myös se esille, että itse asiassa myös Levi-Straussilla oli tiedostamattoman käsite myös olemassa.